Moi! Tänään on superjännä päivä, sillä mä sekä mun kolme oppilasta lähdetään ratsastusvaellukselle. Koska nyt on ollut tosi lämmintä, hevoset oli yön laitumella, joten ensi töikseni kun mä aamulla tulin tänne tallille, mä kävin hakemassa laitumelta ne hepat sisälle, ketkä osallistuu tälle vaellukselle. Ja mä jaoin niille heinät karsinoihin ja seuraavaksi olisikin tarkoitus laittaa ne kuntoon, sillä asiakkaat saapuu suunnilleen tunnin kuluttua. Ja tässä kuitenkin hetki menee, kun mä harjaan ja varustan ne kaikki 4 hevosta. Yleensä tapana on kyllä ollut, että oppilaat laittaa hevoset itse kuntoon ennen tunnin alkoa, mutta koska nyt hevosillekin oli tulossa vähän isompi rasitus, mä halusin varmistua, että kaikki hevoset on kaikin puolin kunnossa ja valmiita tälle vaellukselle. Sitten kun hevoset oli valmiita ja satulalaukut pakattu, alettiin odottamaan asiakkaita, mitkä saapuivatkin tuota pikaa, ja siitä sitten mentiin suoraan ulos aloittelemaan retkeä. Tälle vaellukselle osallistui Samira, joka on käynyt mun tunneilla pari kertaa ennenkin, ja hänelle valikoitui ratsuksi yksi mun tallin rauhallisimpia hevosia, Jorvikin lämminverinen tamma nimeltään Sasu. Sasu on tosissaan maailman kiltein ja maasta varmin hevonen, eli sopii tälle retkelle vallan mainiosti. Ja niin sopii myöskin tämä Pohjois-Ruotsin hevonen Nilla, joka on muuten esiintynyt jollain mun muullakin videolla aikaisemmin. Ja hänellä ratsastajana on Vilma. Vilma on mun pitkäaikainen ja vakituinen asiakas, joka on aika kokenutkin ratsastaja. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, kolmas oppilas, joka vaelluksella on mukana, on Maria. Hän on ratsastanut mun opissa vasta vähän aikaa, mutta sitä ennen hän on haalinut ratsastuskokemusta jo muualta. Ja hänellä on ratsuna myös yksi tallin varmimpia hevosia, eli Jorvikin lämppäriruuna Jokeri. Siinä tosissaan sitten noustiin tallin edessä ratsujen selkään ja ennen kuin lähdettiin minnekään, käytiin läpi kaikki turvallisuuteen liittyvät ohjeet, mitä tulee maastoille aina ottaa huomioon. Ja kun kaikille asiat oli selvillä, me lähdettiin sitten liikenteeseen. Ja mullahan tuossa oli ratsuna siis myös yksi hyvin maastossa käyttäytyvä hevonen, Irlannin koptamma nimeltään Nanda. Aloitettiin retki melko rauhallisessa tahdissa, lähinnä mentiin käyntiä ja pikkusen ravailtiin. Ja sää oli kyllä kans oikeastaan mitä mainioin, lämmin, mutta ei sit kuitenkaan ihan hulluna aurinko koko ajan porottanut. Ja päivän ohjelmassa ensimmäisenä oli mennä Tähtiloisteen hevostilalle, mihin sitten saavuttiinkin parin tunnin ratsastamisen jälkeen. Ja mähän olin etukäteen ilmoittanut tälle tilalle meidän tulosta, eli he oli ystävällisesti varannut meille yhden hevosaitauksen, minne saatiin viedä hevoset siksi aikaa, kun me käytäisiin kiertelemässä paikkoja. Niinpä me sitten riisuttiin hevosilta varusteet, jotta ne sais pikkusen lepäillä sillä aikaa. Meillä ratsastajillakin pyllyt oli pikkusen puuduksissa ratsastuksen jäljiltä, eli oli tosi ihana päästä vähän jalottelemaan. Ja hevosekin jäi ihan tyytyväisenä odottelemaan sinne aitaukseen. Sitten me käytiin ihastelemassa tämän tilan hevosia ja käytiin me jutskailemassa vähän myöskin henkilökunnan kanssa. Ja olihan siellä myöskin supersöpökissä. Me käytiin myöskin katsomassa länkkärityylistä tanssiesitystä, mikä oli aika huikea kokemus. Ja tämän jälkeen meillä kaikilla alkoi jo pikkusen massut kurnimaan, joten seuraavaksi me suunnattiinkin ruokailemaan. Tämä tila tarjosi meille todella herkullisen aterian ja itse asiassa päästimme myöskin ruokajuomana nauttiin tämän tilan omien lehmien maitoa. Ruokailun jälkeen olikin sitten tämän vierailun paras osuus, nimittäin me päästiin katselemaan lännen ratsastusesitystä ja tämän näytöksen meille järjesti tämän tilan omistaja.
kiireestä näytöksestä mykistyneinä meidän oli kuitenkin aika lähteä jatkaa matkaa, joten palattiin heittämään hevosille varusteet niskaan ja lähdettiin jatkamaan kohti seuraavaa kohdetta. Ja meidän seuraava kohde olikin yksi Jorvikin upeimmista vuorista, mistä oli se aika hienot näkymät. Ja sitä kohti mentäessä mehän ei voitu vastustaa kiusasta, vaan otettiin siinä ihana laukkapätkäkin, kun oli niin hyvä tasainen ruohokenttä, mitä pitkin laukkailla. Ja kohta alkoikin sitten kiipeäminen vuoren huipulle, ja kun sinne lopulta päästiin, niin näky oli kyllä aika mieletön. Kieltämättä vähän kyllä jalkojakin tutisutti meillä kaikilla, koska olisi sieltä ollut aika jyrkkä tiputus, mutta onneksi oli varmajalkaiset hevoset alla. Kun aikamme oltiin ihasteltu siinä maisemia, me lähdettiin sitten alaspäin vähän toista reittiä kuin mitä oltiin tultu. Tämä toinen reitti olikin sitten vähän pidempi, mutta loivempi ja näin ollen hevosillekin ja toki myös ratsastajillekin vähän helpompi ja mukavempi mennä. Aikahan meni niin kuin siivillä siinä rupatellessa ja kikatellessa, ja niinhän siinä alkoi sitten päiväkin kääntyä illaksi ja aurinkokin painui mailleen. Me päästiin vihdoin vuorelta alas ja alettiin siinä sitten suunnata kohti leiripaikkaa. Ja koska satulalaukkojen tila on aika rajallinen, niin mun työntekijä oli käynyt etukäteen viemässä teltan ja muut tarvikkeet jo sinne paikoilleen ja sytytellyt meille myöskin nuotion etukäteen. Hypättiin siinä sitten alas selästä ja ensitöiksemme riisuttiin hevosilta varusteet. Satulahuovakin oli jo melko hikiset, eli nostettiin ne puitteoksille kuivumaan. Ja hevosille me katsottiin siitä leiripaikan vierestä sitten pieni puu, johon ne sidottiin. Nämä kaikki hevoset tosin kyllä olisi niin koiramaisia, että pysyisi paikallaan ilman sitomistakin. Mutta laitettiin nyt kuitenkin. Ja sitten alkoi hevosten hoitaminen, eli hevoset harjattiin ja tarkistettiin, ettei kavioihin ole jäänyt mitään kiviä. Katsottiin, että kaikki jalat on ehjät ja annettiin niille sitten vettä ja heinää. Ja oli meillä kyllä mukana vähän porkkanoitakin, mitä sitten annettiin hevosille retkieväiksi. Ja kun lopulta hevoset oli hoidettu, oli meidän ratsastajien vuoro rentoutua. Me purettiin tavarat satulalaukuista ja alettiin sitten paistaa makkaroita ja vaahtokarkkeja nuotion äärellä. Samalla kun syötiin, oppilaat sai sitten huikean idean alkaa kertoa kauhutarinoita, ja mikä sen parempaa tietysti onkaan näin pimeällä. Jokainen rasahdus alkaa nimittäin epäilyttämään. Jokaiselta löytyi vähintäänkin pari kauheita kertomusta, ja niiden parissa saatiinkin sitten kyllä tovi vierähtämään. Välillä piti jo nuotioonkin lisätä puita, ettei vallaan sammu. Ja kellokin alkoi kyllä olemaan jo lähemmäs puolta yötä, mutta ketään ei tuntunut vielä edes väsyttävän, joten me jatkettiin sitten jutustelua siinä tulen loimutessa. Lopulta sitten, kun kello oli jo 12:30, alettiin yhteistuumin pohtiin, että olisiko nyt ehkä hyvä hetki mennä jo nukkumaan, että jaksetaan vielä huomennakin ratsastaa takaisin tallille. Ja niinpä sitten ihan viimeisenä ennen nukkumaan menoa mä kävin itse vielä tarkistamassa, että hevosilla on kaikki hyvin. Ja iloisiltahan ne vaikutti, kun saivat ruohoa mutustella pitkän päivän päätteeksi. Niinpä kömmittiin sitten koko poppoa telttaan, hypättiin makuupusseihin ja eipä kyllä kauan aikaa mennyt ennen kuin alkoi ympäriltä kuorsaus ja kuulumaan. Aamulla heräiltiin sitten varsin hyvin nukutun yön jäljiltä ja kaikki meni hyvin, ellei nyt sitten oteta huomioon pieniä vierustoverin unissaan potkimisia ja tönimisiä ja sen sellaisia. Ja ensimmäisenähän aamulla vuorossa oli totta kai aamiainen. Meillä oli täytettyjä leipiä ja mansikapiirakkaa, mikä oli oikein herkullista. Aamupalan jälkeen me varustettiin hevoset ja hypättiin taas selkään. Nyt sitten olikin suunta taas kohti tallia ja tästä leiripaikasta meillä olikin sitten suunnilleen 3 tunnin matka tallille ratsain. Päästimme ottamaan vähän laukkapätkääkin, että päästiin vauhdin huumaan, mutta pääasiassa me edettiin ravissa ja käynnissä. Ja välillä oli sellaisiakin pätkiä, kun sai mennä vähän omaan tahtiin, kunhan vaan pysyi näköetäisyydellä. Thank you.
Lopulta alkoikin tuttu tallipiha hämöttää ja tällaisen pitkän reissun jälkeen se tuntui kyllähän erityisen hyvältä. Pompattiin alas selästä siinä pihassa ja taluteltiin hevoset sisälle talliin. Tänään sais nämä hevoset jäädäkin loppupäiväksi lepäilemään talliin. Huomenna olisi niilläkin sitten uusi päivä. Ennen kotiin lähtöä oppilaiden kanssa vielä hoidettiin hevoset kuntoon, eli tietysti tuttuun tapaan riisuttiin niiltä varusteet, harjattiin kunnolla ja tarkistettiin, että niillä on vettä karsinoissa tarpeeksi. Lisäksi vielä, kun hevoset oltiin saatu hoidettua, pidettiin oppilaiden kanssa pikku koktailtilaisuus. Tai no, toisin sanoen syötiin annokset jäätelöä ja kilisteltiin limpparilla. Oli tosi kiva ja erilainen reissu ja tästä jäi niin itselle kuin varmasti asiakkaillekin tosi mukava muisto. Tämä vaellus oli kuitenkin nyt tässä. Kiitos kun olit mukana. Tavataan taas seuraavan Rope-videon parissa. Moi moi!